Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa on varusteesittely. Black Fridaysta nimittäin tuli uskomaton tuuri vastaan ja minä löysin vihdoin ja viimein sen, mitä muutamat, muun muassa Jussi, susta ei ole muuten kuulunut hetken mitään, tuun vaan kommentoimaan taas videoita. Jussi vuotosta takaperin suunnilleen suositteli hankkimaan varustevyön metsurihommiin ja nyt mä sain sen kohtuu hintaa uittokalustosta. Niin mä otin sen sieltä ja mä ajattelin, että mä näytän nyt, että minkälainen tää on. Tää on siis mallia Savotta. Tässä on laitoin vasemmalle puolelle koukumallisen. No siis tukkikoukun. Tähän on pahko. Ja sit oikealle puolelle pinotavarasakset nimellä taitaa kulkea tämä. Tulee tohon noin. Oikein hyvä. Kiva tää kotelo. Snug fit. Ja tällä puolella tuntuu tommonen selkeä napsaus vielä, että se menee tavallaan tonne perille. Sen pystyy, no ei sitä tietysti jos sahaa, niin on nämä päässä, niin ei varmana kuule. Sitten laitoin tänne nytten näön vuoksi Hussen hakkuukirves, metsäkirves, mikä tämä nyt onkaan. Asteen verran ehkä voisi sanoa, että on pitkä, ei oikein löyvä ehkä paikkaansa tuolta niin helposti. Ja sille hain tuommoisen tarvikelenkin, mikä ei ollut setissä mukana. Sitten ihan täällä takana ensiaputasku ja täällä on sitten viiloille paikat, jos ne haluaa tuonne lyö mukaan. En tiedä haluanko. Tätä voi käyttää ehkä kiilojen kanssa tätä EA-taskua. Sinne ehkä menee kiila, jos toinenkin. Noin. Semmonen se on lyhykäisyydessään, mutta sitten minä haluan ehkä vähän tästä itse vyöstä kertoa kautta näyttää, minkälainen tämä on. Elikkä Savotan laatua on tämä lähtökohtaisesti tosi tämmönen hyvä. Tässä on pehmuste. Toivottavasti näkyy, minkälainen tässä on tämä sisäpinta. Tulee kestämään varmasti tosi hyvin käyttöön. Tosi laadukas. Ja sitten tämä itse vyö tässä kujituksessa on kanssa Savotan kamaa selkeästi. Elikkä tämä ei ole mitään ihan pilipalirempulaa, vaan tämä on milspekkikamaa luultavasti, niin kuin kaikki muukin Savotta on. Ja sitten täällä on Spenceri, jota en äsken näyttänyt, mutta se on siis ihan tavallinen tämä, ja sitten oliko tämä nyt, millä nimellä tämä oli, kiva mikä tämä on, tämä haarukkamallinen koukku tässä, ei ole se iskupiikki. Ja luultavasti ihan hyvä vaihtoehto minulle. Kujitukset oli tosi jämyt ja minä ajattelin, että on parasta, kun ei lähde näitä runnomaan täältä läpi mitenkään, vaan purin tuon soljen päästä tuon vyön ja nappasin tuon siis kokonaan tuosta irti ja ujuttelin ihan ilman mitään ylimääräisiä solkia tuon läpi, eli ei päässyt löystymään mitenkään täältä mikään. Meni helpommin paikalleen ja ei pääse ainakaan alkuun sitten karkaamaan tältä välistä, niin kovinkaan herkästi. Tässä näkyy lähikuvassa nyt paremmin tämä, eli tämä on Hussen tarvikekoukku tämä, minkä minä hommasin. Tarkoitettu siihen flexivyöhön, mutta se meni tähän Savottaa ihan yhtä lailla. Tämä kirves on tosiaan ihan yliampuva, mutta tämä mahtui tähän ja fiskarsi taas ei mahtunut. Olisin muuten laittanut pienen fiskarsin tähän heti, mutta tämä nyt on tosiaan näin vuoksi tässä. Tämän mittaista kirvestä nyt tuskin kannattaa ottaa tuohon vyölle ihan niin kuin aikuisten oikeasti. Semmonen se on lyhykäisyydessään. Ja minun mielestä tämä on tosi mukava kyllä pitää päällä ja varmasti tulee auttamaan metsätöissä hyvin paljon tämmönen varuste. Minkälainen varuste vyö sulla on? Pistä kommenttia, linkkejä. Kerro ihmeessä, mitä mieltä oot, ja jos on vinkkiä hyvästä kiilataskusta,
mikä voisi tulla vaikka tähän taakse, niin siihenkin otan kyllä vinkkejä vastaan. Mikä on se Ultimate kiilatasku? Niitähän on muutamia erilaisia, niin myös sellaisia, että tähän tulisi vielä semmoinen pieni kiilapaikka tähän päälle. Sekin voisi olla hyvä vaihtoehto. Molemmille puolille muutama kiila. Eipä sen kummempaa. Pidetään kerrankin tämä homma lyhyenä. Kiitos, jos jaksoit kahtoo. Jätä kommenttia, tilaa kanava, suosittele kaverille. Tuu keskustelemaan jonnekin kommentteihin. Muutenkin, nuo kiinnostaa kuulla. Pistä vaikka e-mailiä. Kaikki käy. Palata.